niin Teemu, kerropas minnekä sitä ollaan menossa tällä hetkellä. Me ollaan menossa syömään. Syömään tohon lähikuppilaan. Oli just tossa aamureeni ja parin tunnin päästä seuraavani jotain kevyttä sakkaa. Sait tommosen kanalehti. Joo, Otto tätä suositteli ja näyttää kyllä hyvältä. Iso kana on tuolla ja kasvikset ja muut. Tää on ravinta-arvot kohdillaan tässä. Vai mitä on? Kyllä. Raikasta ja ravitsevaa. Kyllä. On hyvän makuinen. Pystytkö vähän avaamaan enemmän, että miltä se maistuu? Leivältä ja kanalta hyvin pitkälti. Kerropa Tuisku vähän jotain. No nyt mä voisin sanoa, että minä voisin keskittyä tähän ruokailuun, niin pistäpä kameran vi... No niin, Otto Hoffreni, niin minnekäs nyt ollaan menossa, kun syöttiin nuo kanaleivät tuossa äsken? Ollaan paikalliseen ruokakauppaan. Supersol. Mitäpäs meinasit ostaa tuolta kaupasta? Aamupala tarvikkeita. Pientä purtavaa ja mahdollisesti jotain pikkusuolaista. Niin, se on hyvä ottaa suoloja, niin ei ramppa jalat. Älä noita kuvaa. Muurista pöytään, me ollaan täällä Wokki-ravintolassa. Lähdetään kattoo ensin meidän alkupalapöytää. Suuri osa meistähän sortui siihen virheeseen, että me lähdettiin tästä alkupalapöydästä ottaa mahaa täyteen, mutta tässä on kaikki perus kiinalaisen ravintolan vehkeet, pekinihankkaa ja kaikkea muuta kivaa. Tässä on 2 eri pistettä, toisesta on Wokki-piste ja tässä meidän edessä on semmonen, mistä tätä nyt sanoo. Sitten katsotaan tossa vaihtopisteen, kun tähän voisi sanoa. Tässä on kaikkien mereelävää kalmaria. Se on shrimpia. Toinen piste täällä on Wokki-piste. Niin tästä otetaan kaikkea mitä halutaan ja sitten heitetään tonne. Siinä on kanaa ja kaikkea muuta. Ihan taivaaseen. En edes tiedä ennen kaikkea ihan edes syödä. Siellähän näyttää olevan tuulihattuja ja kakkupaloja. Aika hyvältä kyllä näyttää. Parit tuulihatut tosta. Kaikkea pitää maistaa. Kaikkea hedelmää, mansikkaa. Kaikkea kivaa. Mehän nyt kiusaa jotain muuta. No niin, eli nyt on 3. päivä. Tässä ollaan alkuruoalla aloittelemassa joukkueen ruokailua Wok Directossa tässä Penarvaheena satamassa. Tulee kyllä syöttöä varmasti ihan riittävän. Että. Joo. Tällä kertaa.